Se on hyvin yleistä, että valmentajia, huoltajia kiipeä tuonne puuhun kastamaan linjoja. Suomen Andreas Ruumar jatkaa nyt tätä arvokisataivaltaan. Vauhtiveikko Ruumar mukana superalppiyhdistetyn syöksyssä ja meno on hurjan näköistä ensimmäisistä käännöksistä lähtien. Pääsemme seuraamaan koko Ruumarin laskun ja on jopa kärjessä ensimmäisellä väliaikapisteellä. Hyvä alku niin kuin kaikissa laskuissa tähän mennessä. Nyt oli erittäin hienoja leikkaavia käännöksiä ja täälläkin hyvin asettuu alasuukselta ja huolehtii, että sieltä tehdään töitä ja saa hyvät vauhit tämän erinomaista Andreas. Ruumar löi vihreälle kellon ensimmäisellä väliaikamistauspisteellä. Seuraava lähestyy 38.88 Svindalin aika. Ruumar jäänyt, mutta vain 13 sadasosa sekuntia. Ruumar hurjassa vauhdissa. Ja ihan nätti panorama sprung. Ei mitään hätää. Nyt nähdään vielä tauon jälkeen koko lasku Andreakselta, mikä on hienoa. Täälläkin pitää olla huolellinen, että pysyy ajolinjat hyvänä ja paineet tasaisina. Muutaman sekunnin kuluttua jälleen kello tulee pysähtymään suhteessa Svindalin aikaan. Andreas Ruumar painaa ja minne kello pysähtyy. 70 tullut eroa, mutta sekään ei ole vielä kovin paljon. On ihan kärkimiesten vauhdissa tässä vaiheessa. Loistavaa ja nyt pidetään oikealla suksella hyvin paineet ja hienosti pysyy ajolinjat kohdallaan. Kyllä Andreas on oppinut näistä kurveista tässä viikon aikana. Seinbahn Stadl hyppyri siinä, kohta Kramer, joka heittää sinne sivulle. Siellä vähän tulee pieniä virheitä ja ajolinja vähän sen putoaa, mutta pitää lasku hallussa. Nyt sitä eroa on tullut ja nyt sitä on tullut 1.41, mutta edelleen Andreas Ruumar väliajoissa kuudentena, joten suhteessa muihin hyvää laskua. Vindal on tullut todella kovaa, mutta nyt tulee Andreas Ruumar. Vapaa pudotus 1.72 ero kärkeä, joten on menossa kympin sakkiin. Come on, nyt vaan kyykytetään loppuun suoraan edessä. Vielä viimeiset liivut, viimeinen portti Ruumar maalissa nyt menee seitsemänneksi. 1.70. Svindalille hävinneenä, mutta Suomen Andreas Ruumar paukuttaa siellä lähtönumerolla 26. Tässäkin asti seitsemänneksi. Svindal on tyytyväinen tästä laskusta. Yleisö antaa spontaanit aplodit, suuret aplodit pitkästä aikaa Suomen Andreas Ruumarille, joka lyö itsensä kymppisakkiin seitsemäs superalppiyhdistetyn syöksyn jälkeen.